Tää on siisti. Eikö mikä tää tää paikka? Nukkumapaikka. Hei, tuli se! Oi, oi, oi! Sitä meidän koti. Sitä hissi! Tuu. En päästä. Päästä, tuu! Joo. Mä en päästä. Tää hyppii. Töihin. Mitä voitais meidän työpaikka? No, meillä on kaksi työpaikkaa. Tuo! Me pelataan. Ympyrä! Äksä! Paina! Ympyrä! Ne kolme on. Ympyrä, jos mä nyt ihan vaan mitä vaan, niin me saadaan money. Ympyrä, nämä. Kolmeessa painaa muiden lähtee pois. Tätä on hyvä kenttä. Tästä tulee kyllä ihan kivasta money. Voi ihan kohta ostaa sen mun haaveilevan auton. Ai maasturi. Mä ostan siihen maasturi. Mä en ota maasturia. Mulla on 24 kertaa, 25 kertaa. 6 kertaa. Mä lähden poista peliin, mä menen tänne. Vaan neljöön. Mä kyllä tulet tuolta huoneessa. Sä vaan töitä. Ah, sä saa kahvi. Mäkin on. Ja kahvi. Ah. Syö sitä. Muuta! Ei ota muuta kahvia! Älkää tuo töitä! Mä otan sun kahviin. Mä oon kahviin. Mä haluun mun syö. Älä oo siellä! Missä syötiin? En nyt tullut sun pohja. Mä tuun pelaa. Mitä sä töitä? Mä käyn vähän. Ota, mä pidän kertoa. Ette vaan töitä. Tässä tuo on se 4 tonnia. Mennäänkö syömään? Ihan kun sitä hiilta ruoka. Mä menen syömään, tuukse. Oliko teillä päivänä? No niin, mennään. Okei, mennään. Ensi tulee! Ei, onko syömään? Ei tuu tänne, mennään koteihin, mennään koteihin, kotiin, kotiin, kotiin. Meillä on siis, meillä on sellainen. Mennäs hotelliin, jos on auki. Ei se ole ikinä ollut. Mennä tänne ala. Tässä on niitä kotiin, tää on meidän koti. Ei kun mennään etsää joku. Ei se hotelli pitäisi olla auki, tuu. Ei mennä täällä kaskiin vaan. Ui, istumapaikka. Autos. Onko vesi tullut äkkiä? Mennä takas sisään. Takas sisään. Pakki. Ei! Mun auto! Äkkiä mennä eteenpäin hotellille. Mä oon. Go! Ei mun auto! Onko vesi tullut vaan? Ei! Ai no! Kato!
seuraavat tietty. Mennä töihin. Hei, se on mun. Se on kyllä onneksi. Mennä työhön. Onko hotellia oli? Radio. Hei, mä menen tiedä työpaikka oli. Mä lähti ilman ravintola. Mä mennä. Tossa. Voitetaan tää pakki. Autiko paikalle. Mennään ruokakauppa. Kiinalainen. Se on japanilainen. Joskin kuinka vain kolme. Mikä täällä on? Tuu, mä syvään. Hyvä joo. No niin, aika hyvä. Kiitos. Tule. Pääse ylös. Mä tuun tarttumaan. Täällä voi, mut hetset saa tehdä. Mennä syömään. Ei. Mun nälkä! No sitten syöt töissä kahdelle. Joo, mennä töihin. Eikö me oota, me ostamme uuden auto. Ei siellä. Eikö me oota, me ajan mun vanhan auto. No mä en päästä. Mä pidän tätä mun mopoauto. Mä en osta vielä mitään, mä ostan tämän maasta. Mä oon nopeempi. Ai nopeempi! Ala! Sä oot varas lähe. Mennä töihin. Moi. Katsotaan se on mun parkki. Se on mun parkki. Ja meni jo! Hei! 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 Ees päästi töihin. Isi! Tuu jo. Toi mennä syömään. Mun nälkä! Mulla on! Tää on huono kone. Mä en mulla vielä kone. Mä haluun! Mä haluun syötävää. Mistä sai? Mistä saa syötävää? Mä haluun ykköstä siinä. Jäm. Ja kahvi. Kiitos. Ei, mä saan tarpeeksi ruokaa. Kuutus, työpaikka. Ongelma sähköpitsa. Menkää toiseen työpaikkaan, et kiitos. En lähde. No pitää mennä. Mennään sille, mennä alempaa työtä. Ei sinne ruokakauppaa taas. Sillä tänne ei ketään työntekijä paikalla. Mä paluun! Haluun! Mä haluun eka pois.
varmaan sitä on paha. Ai jo! It's my mopo-auto! Mahtuva pärjäys. Hei, ala! Hei! Sekin mopoa koskee! Armeika, hyvä puoli. Tulee taas vesikatko, niin mä pysyn pinnalla! Mopoa. Ostan jotain. Mä nyt mennä ihan kohta samalla uuden auton. Ei se mitään. Pari mopo-auto. Ruokaa. Tässä kaupassa on sille, että kukaan ei saa ruokaa. Ei mä saa sen, se peti. Välikon jää. Mun vuoro. Me oma kassa hankkiva. Ei mene pois. Sulla on tuplakerros. Kato vähän manii sulla on. Kato vähän sun manii määrää. No se on sitten moro. Saatpa bot mun moro. Miks? Siksi.